Kakka. Kakka jälleen. Kakka. Arvaa, onks vaikeet? Täällä siellä jonglerat. Niin just. Haluatko vaihtaa sen palloa? En. No joo. Kiitosta. Onpas nyt paljon kakkaa. Ei. Paljon helpompaa on tämä nyt. Mutta kyllä tämäkin epäonnistuu koko ajan. Vaineita kun musta otetaan videoa, niin en mä osaa. Mikael on tässä kuvaamassa. Kakka jälleen. Ja miksi sä näyt eikös? Tervehdys! Ja. No ei sitten. Tää tauko ja syödään karkki. Tervehdys. Onko se hieno puulas? Karkit on hyviä. No sen uskon, heippa. Ei mitään, ei vielä. Ei no ihas.